Etelässä rypsiä, täällä luonnonkukkia. No, karkeasti näin. Karkeasti näin. Joo, 2013 Suomen kauneimmaksi hunajapurkiksi valittu Pohjois-Karjala-purkki. No niin. Tuossa on. Kaksi ja puoli kiloa. Pahan makunetka on. Nämä on paljon pahemmin kuin siis syö. Niinkö? Kyllä. Se voi iskeä vielä, että tuota. Se on vähän kuin ikkuna tuo. Niin se on. Jalkakylpy. No niin. Kyllä. Elikkä ihan lämmintä vettä pesuvattiin ja siihen tiputetaan tuo palanen ja se vähän aikaa kuohahtaa siinä ja sen jälkeen jalat sinne. Niin. Siinä on niitä kynttilän jalkoja. Ja sokeria, sitten leivinjauhetta, vaniljasokeria, kanelia, omenaa ja sitten suolaa. Joo. Niin, mekin olisin tajunnut aikaisempaa lähteä, niin olisi ollut hyvä. Niin. Mutta että harrastus on, niin kuin, eipä siellä elämää sitten. Niin. Kaikki on mennyt sosiaaliseen mediaan ja ei enää käydä kylässä eikä jutella puhelimessa. Ei. Oikein se makkaran syö. Makkaran ei se haittaa. Joo, se makkaran syö. Kuninkaallinen makkaran syö. Selvä. No niin. Mikä se on? Se näin. Jätetään toinenkin. Hyvä. Kiitos. Täällä on kuninkaallisia makkaroita täällä. Onko tää vähän epäilyttävä jos? Ei, ihan hyvä. Hyvähän se tossa. Joo. No mut jos sä oot sit Margariina. No niin. Mä oon Martti. Helpompi portaat kivetä ylös, ei huimaa niin helppo. Toisen käteen. Sinä kuu. Toisen. Niin. No hyvä.